Kauan aikaa sitten kreikkalaiset ja troijalaiset olivat sodassa. He taistelivat toisiaan vastaan 10 vuotta, mutta kreikkalaiset eivät pystyneet tunkeutumaan Troijan kaupunkia suojaavien muurien läpi. Niinpä he rakensivat puisen hevosen, niin suuren hevosen, että he pystyivät piilottamaan sotilaansa sen sisään. He jättivät tämän puisen hevosen Troijan edustalle. Rauhan symboli, troijalaiset hurrasivat, kun he toivat hevosen kaupunkiinsa. Yöllä, kun troijalaiset tanssivat ja juhlivat, kreikkalaiset sotilaat kiipesivät hevosen sisältä ja avasivat Troijan portit. Ja sisään tulivat kaikki sotilaat.